Hei, älä nyt viitti. Mä oon tosissani. Miksi sun pitää olla noin ilkeä? Mä haluaisin nyt keskustella Sakun kanssa, jos sopii. Totta kai. Anteeksi, mä häiritsin. Tossa, et oo kuitenkaan syönyt aamupalaa. Mikä on? Odota yhtä tärkeät puhelua. No, kerro. No, voin mä kai sulle kertoakin. Kaarinilla on joku mies. Mut sehän on mahtavaa. Sehän on kamalaa. Oot sä mustasukkainen? No ei oo kysymys siitä. No, mut siellä on joku rattopoika, joka aikoo imä sieltä kaikki rahat ja sit häipyä maailman ääriin. Mistä sä sen tiedät? Tiedän vaan, kuuli yhdeltä ihmiseltä. No mitä sä aiot tehdä? Palkata yksityisetsivän? Just niin. Oot sä oikeesti palkannut jonkun yksityisetsivän? Etkä oo. Hei, mutsi on miljoona lesken rakkauden kipeä ihminen. Se on enemmän kuin helppoa kauraa jollekin hännystelijälle. Eikä sitä suojele kukaan muu kuin mä. Kaarin on aikuinen ihminen eikä yhtään tyhmä raha-asioissa. Mä oon neuvotellut sen kanssa juhlatarjoilusta. Se huomaisi heti, jos sitä joku viilaisi linssiin. No ei välttämättä, jos kyseessä on joku hunajainen uros. Ekholm. Selvä. Joo, nähdään silloin siellä. Sori, tuota poika lähtee. Nähdään. Moi. No moi. Mitäs Laudatur-ylioppilas? No sitä nyt on ihan turha vielä hehkuttaa. Mia! Tuus katsomaan tätä. Mitäs sanot? Mitäs noin nyt? Puutarhajuhlat. Just niin kuin me äitis kanssa suunniteltiin. Ylioppilasjuhlat puutarhassa, omenapuiden kukkiessa. Mitenkään sä muistat, mitä äiti on sanonut? Musta vaan tuntuu, että on vaan parempi, ettei sä oo täällä kestämässä tätä. Kuule, mä muistan hyvinkin Liisan ylioppilaslakki päässä. Tiesit sä muuten, että meidän kummankaan suvusta ei ole kukaan valmistunut lukiosta Liisan jälkeen? En. Ja sitä suuremmalla syyllä mä haluan järjestää sulle kunnon juhlat. No mitä sä sanot tästä katoksesta? Hei, mä en oikeesti tiedä, haluuks mä yhtään mitään juhlia. Sullahan on paperit ja kaikki. Ne nyt oli vaan ne lähtevät arvosanat. Rouvat ja herrat siellä ylioppilaslautakunnassa sanoo vasta sen viimeisen sanan. Mia, sä oot mun älykäs tytär ja mä haluan järjestää sulle kunnon juhlat. Mä haluan vaan elää päivän kerrallaan, ilman yhtään mitään suunnitelmia. Enkä sä nyt ymmärrät. Onks mulla muita vaihtoehtoja? Joo, päivä. Kiitos. Isä villapaita. Moi, missäs vauva? Kaikkereilla. Missä sä oot menossa? Mä lähden Mian mukaan sädehoitoon. Ei kuule, tää juttu nyt on aika pientä noitten Mian juttujen rinnalla, mutta siitä eilisestä... Joo. Sori, Aleksi oli ihan ääliö. Niin oli. Mä en taju mikä sillä. Onko se jotenkin suuttunut mulle? En mä usko, mutta
Totta puheen sun ajoituksessa oli aika huono. Mä olin just puhumassa Miiasta silloin, kun sä tulit. Oi ei. Niin mä luulen, että se vaan hermostui siitä. Oot se varma? Joo, ei pitäisi olla syytä paniikkiin. No, mut moida. Sano Mialle hei terveisiä. Joo. Onks Aki tää? Mitä? Onko? No ei. Aki soitti ja pyysi, että mä tekisin sen vuorot vähän aikaa. Sanoiko se miksi? Se saa kuule Mäkkilöiden johonkin etelään. Mä sanoin, että se on lomansa ansainnut. Niin tietysti. No se Kaarinin rattopoika on Aki. Mitä? Eikä. Kyllä. Mun on nyt pakko löytää se. Tai ne ja pian. Kaikki nämä Akin järjestelyt viittaa nyt siihen, että jotain on nyt tekeillä. Keke, tuotko mun takin? Kiitti. Voit sä hoitaa vuoron loppuun yksinäsi? Joo. Mä lähden sun mukaan, pakkohan se Akin on jostain löytyy. Joo. Onks Aki kotona? Ei. Oot sä nähnyt sitä? Nyt on kiire. Hakekaa tuolta Helsinki-Vantaan lentokentältä. Se lähti pari tuntia sitten matkalaukun kanssa. Sanoiko se yhtään, mihin se on menossa? Ei. Ja mä luulen kyllä, että sen kone on lähtenyt jo. Mistä on kysymys? Miksi mä en tajunnut tätä aikaisemmin? Ois pitänyt... Toi on ihan turhaa enää juosta Akin kanssa kilpaa. Se voittaa kuitenkin. Hei, oot sä soittanut Kaarinille? Ei. Mä oon meinaa vaan yrittänyt tavoitella Akia. Nyt mennään. Ei kun hei! Se käski antaa sulle tän. Mikä se on? Tää on isän villapaita. Äiti vastaa jo. Se meni vastaan jo. Kuka siellä on äitin oma pulloposki? Moi! Täällähän ollaan hyvä tuulella. On syytäkin. No, tää on taas sarjassamme lapsellisia aikuisia särkyneiden sydänten korjauskurssilla. no mitä? No ei se Aleksi ollutkaan mulle vihane. No, mitä mä sanoin? Niin. No niinhän sä sanoit. Mä oon vaan Aleksi edessä aina yhtä järkevä ja kaukaa viisas kuin kala ongenkoukun edessä. Muista varo 3 sekuntia ja napsit on kurkussa koukku. No, mikä se on se tilanne siellä barbaarissa? No, Aleksi ja Saku oli just ruvennut juttelemaan henkeviä pitkästä aikaa. Ja mä paukkaan paikalle just silloin, kun tilanne on herkimmillään. Ouch. No, sait ainakin mielenrauha. Etkä sä oo tehnyt mitään väärää. No en niin. Mutta ei nämä ongelmat tähän lopu. Jotain mun pitäisi sen Aleksin suhteen tehdä. En tiedä mitä. No, mitä sä haluisit? En mä tiedä. Tää on ollut niin mielettömän nolo juttu, että en mä tiedä, onko mitään enää pelastettavissa. No, mut hei. Justhan sä sanoit, että sä et koskaan ajattele järkevästi Aleksin suhteen. Eikä sun pidäkään. Mua vaan hävettää. Niin. Koskaan ei saa jättää sellaista huomiselle, minkä haluaisi selvittää jo tänään. Yksi tuoppi. No Ismo, kippis ja kulaus. Ei tässä ole mitään skoolaamista. Ai niinkö? No, mua vaan harmittaa se, että mä halusin järjestää Mialle ylioppilasjuhlat, mutta sehän ei suostu. No miksi sä välttämättä haluat järjestää ne? No eikö jokainen isä ja äiti halua? Se kuulostaa vaan vähän siltä niin kuin ne sun juhlat eikä Miian. No niinhän se kai onkin. Ja onko siinä nyt jotain väärää, jos haluaa toivoa parasta ja unohtaa vähäksi aikaa kaikki murheet? Ei siinä mitään pahaa oo. Mä olin kyllä